Mä aion puhua tästä pikkulasten rokotuskattavuudesta hiukan ja sen mittaamisesta ja sitten jonkin verran tuosta rotavirusrokotteesta myös. Ja rokotuskattavuushan tarkoittaa rokotettu, kuinka monta on rokotettu per koko väestö. Ja sehän kuulostaa ihan hirveän helpolta. Nämä kaksi asiaa vaan täytyy tietää. Mutta oikeasti sekä tämä väestön tiedot että rokotustiedot, niiden saaminen ei ole ihan yksinkertaista kaikkialla. Ja tässä on toinen esimerkki, missä olisi vaikea tietää kuinka paljon siellä on esimerkiksi 2-vuotiaita tai joku Saharan alueen kylä, tai toinen, että kuinka moni niistä olisi rokotettu. No kylässähän voi laittaa ihmiset jonoon ja ruveta siitä katsomaan ja kyselemään, mikä tietysti valtion tasolla ei ole mahdollista. No, nyt on uutisoitu eilen ja toissapäivänä aika paljon Suomen rokotuskattavuudesta. No miten me voidaan tietää sitä Suomen rokotuskattavuudesta? No meillä on ollut oikeastaan käytössä 2 menetelmää. Toinen on, että otetaan vain satunnaisotos, eli yritetään ottaa pieni osa väestöä niin, että se edustaa sitä koko loppuväestöä. Ja sitten katsotaan, kuinka tämä pieni osa on rokotettu. Tällainen antaa kohtalaisen kuvan siitä rokotuskattavuudesta ja muutoksesta, etenkin jos se aina tehdään samalla tavalla. Mutta osaa, sitä pientä osaa, jos se valitaan, sitä ei välttämättä kaikkia tavoiteta ja sitten se ei anna kuvaa alueellisista eroista. Eli tuo esimerkki, mikä Meeritillä oli tuossa, että jos ne rokottamattomat on jossain ryhmässä, pienessä ryhmässä jossakin, niin sinne ei sitten tästä otoksesta välttämättä osu kuin joku. Ja nämä tällaiset on hyvin työläitä ja vie aikaa, koska ne pitää yksilöllisesti ne valitut lapset sitten saada kiinni. Kätevämpää kaikilla tavoin on kerätä automaattisesti, sähköisesti kaikki rokotustiedot, mitä Suomessa erilaisiin rekistereihin kirjataan. Ja tärkeintä tietysti on neuvolarokotukset, eli terveyskeskuksista. Ja ne voi siirtyä kansalliseen rekisteriin. Ja kattavuus sitten vaan lasketaan tietämällä, kuinka monta on rokotettu ja sitten tavallaan väestökirjanpidosta, kuinka monta sen ikäistä lasta on. Aikaisemmin hiukan tällaista toteutettiin tukkimiehen kirjanpidoilla. Influenssarokotuksia laskettiin, kuinka monta on annettu ja sitten se määrä jaettiin kunnan väestölle. Ja tämä on ainoa tapa löytää niitä paikallisia ongelmia. No, tähän mennessä me on oikeastaan, ja vielä tälläkin hetkellä meidän kaikkein luotettavin tieto kuitenkin kertyy näistä otannoista. Ja miten se on tehty? Eli 9 kertaa tähän mennessä on otettu aivan samalla tavalla 1000 lasta väestörekisteristä niin, että se edustaisi mahdollisimman hyvin tämä otos koko Suomea. Eli jos Helsingissä on Suomesta noin 10% väestöstä asuu, niin näistä lapsistakin 10%, eli 100 on yleensä löytynyt Helsingistä. Mutta sitten nämä loput 900 löytyy sitten Suomessa Suomen eri paikoista siinä suhteessa, kun Suomessa on väestöä. Ja tämä on tosiaan työlästä, koska siellä on aina eri puolella on näitä lapsia. Kaikkiin näiden lasten neuvoloihin otetaan yhteyttä. Sitten kun tätä on tehty, niin nämä rokotteethan pitää olla jo siellä annettuna. Eli ei sinne kannata mennä puolivuotiaisen, silloin kun lapsi on puolivuotias, niin ei kannata tehdä tätä, vaan me ollaan käytännössä tehty tämä vasta, kun lapsi on ollut 3 vuotta. Eli otettu samanikäisiä lapsia väestörekisteristä silloin, kun he ovat 3 vuotta, ja katsottu takautuvasti, onko he saaneet lastenrokotteet. Sitten jos näitä lapsia ei ole sieltä neuvoloista löydetty, on yritetty katsoa sitten väestörekisterin perusteella, mihinkä he olisivat muuttanut, ja yritetty hakea muista neuvoloista Suomessa, mihinkä nyt on vähänkin saatu vinkkiä, mutta osa näistä lapsista ehtii muuttaa ulkomaille, ja osa sitten taas muuttaa ulkomailta Suomeen. Eli se ihan loppuosa sitä 1000, niin me ei olla koskaan löydetty kaikkia niitä 1000 lasta, vaikka väestökirjanpidon mukaan ne 1000 lasta olisi Suomessa syntyneet jonain tiettynä vuonna. Mutta 3 ikävuoteen mennessä osa heistä on kadonnut. Lisäksi on aina pystytty kysymään, että jos se rokoteannos on puuttunut, niin siltä terveydenhoitajalta, jolla tämä lapsi on asioinut, niin hän on, samalla kun hän on saanut kyselyn siitä, että miten tämä lapsen rokotukset on annettu, niin hän on saanut kyselyn siitä, että miksi sieltä puuttuu annoksia. Ja sitten terveydenhoitajat on vähän vaihtelevasti vastannut, mutta aika hyvin. Tämä on hidas ja työläs tapa ja on aina vähän myöhässä, koska ne lapset on siinä vaiheessa jo aika isoja, kun niitä lähdetään hakemaan niitä tietoja. Ja tällä tavalla tämä ihan viime päivinäkin uutisoitu rokotuskattavuus on siis saatu. Ja tässä on nyt muita erilaisia rokotteita.
Ja sitten nämä kaksi uusinta, mistä eniten on viime aikoina puhuttu, eli rota- ja pneumokokkirokotteet. Tämä asteikko nyt on 0-100, eli tämä, jo tämä näkymä näyttää teille, että Suomessa nämä rokotukset toteutuu todella hyvin. Eli 100% tarkoittaa, että 100 lapsesta kaikki saa ne. Ja 90% tarkoittaa, että 100 lapsesta 90 on saanut ne. Ja nämä luvut on kaikki tietenkin niiden välillä. Mutta kyllä siinä on vähän nähtävissä tietysti laskuakin. Ja nyt mennään vähän tähän vielä paremmin tarkemmin. Tässä on, kun mä sanon, että 9 kertaa on tehty tämä sama juttu, niin tässä nyt näkyy sitten pylväitä niin, että siinä on 9 pylvästä aina. Ja nämä samat rokotteet. Ja tuolla rotassa ja pneumokokissa, mitkä on tuolla lopussa, niin niissä on vähemmän pylväitä. Tässä näyttäisi, että siinä olisi jonkin verran muutosta, mutta kuten sanottu, niin meillä ei ole koskaan tavattu ihan näitä kaikkia lapsia tai löydetty heidän tietoja. Ja jos 10 lasta puuttuu, niin se on 1%. Jos toisena vuonna löydetään, parhaimpana vuonna me ollaan löydetty niin, että vain 5 lapsista on jäänyt niin, että niiden rokotustietoja ei ole saatu selville, kun lapsi on muuttanut pois esimerkiksi. Ja 10 lasta, niin se on yksi tämmöinen väli, eli 1%. Ja näinä, millä meidän rokotuskattavuudet on ollut parhaimpia, niin ne on ollut juuri niitä vuosia, kun me on tavoitettu kaikista parhaimmin lapsista. Eli oikeasti tässä ei ole paljon eroa. Mutta nämä tietysti on täällä vähän matalammat. Rota-rokote aloitettiin niin sinä syksynä, kun oli pandemiarokotukset. Ja silloin me ajateltiin, että kun tämä eka oli vähän täällä alempana, niin kun tämä kuvaa juuri sitä sen syksyn rokotuksia, koska nämä on syntynyt 2009 nämä lapset. Niin me ajateltiin, että okei, oli kiireitä sen pandemian kanssa ja vähän ennen joulua me saatiin kuulla, että jossain kunnassa ei ollut huomattu aloittaa ollenkaan vielä niitä rotavirusrokotuksia. Niin me ajateltiin, että se johtui vähän siitäkin. Mutta ei se varmaan ihan siitä johtunutkaan, koska nyt tämä meidän uusi on vielä vähän alhaisempi. Eli tämä tarkoittaa, että olisi saanut 3 annosta. No sitten rekisteristä. Tämä olisi parempi tapa ja tähän me ollaan nyt kovaa vauhtia menossa. Mä laitoin tuohon THL perustaa, koska kyllä sitä tavallaan niin kuin on jo perustettukin, mutta kun me kehitetään sitä vielä niin paljon, niin mä sanoisin, että se on niin kuin meneillään olevaa hommaa kuitenkin vielä vähän. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että kun avohilmoon kirjataan muutenkin terveyskeskuskäynnit, niin sinne on sieltä vaan suoraan tavallaan imuroidaan nämä rokotustiedot. Ei ole tehty mitään erillistä liittymää. Ja tosiaan valtakunnallisen rokotusrekisterin avulla voidaan seurata paremmin tätä kansallisen rokotusohjelman vaikutuksia. Just näitä alueellisia eroja ja sitten ajantasaisesti. Nythän parhaassa tapauksessa eilen annetut rokotukset voisi tänään näkyä sieltä rekisteristä jo. Ja sitten tähän mennessähän me ollaan aika paljon vaan päästy tähän alle 3-vuotiaiden kattavuuksiin. Nythän meidän yksi tärkeä on HPV-rokotukset, jotka on koulussa annettavia rokotuksia. Ja me ollaan todella kiinnostuneita oltu niiden kattavuudesta. Ja sitten oikeastaan ehkä vieläkin tärkeämpi asia on tämä viimeinen, eli nyt näitä voidaan yhdistää sairaustietoihin. Eli me voidaan verrata rokotettuja ja rokottamattomia lapsia. Onko se rokote estänyt sitä tautia, mitä se on tarkoitus estää esimerkiksi just rotavirusta. Tai sitten, että jos me epäillään, että jotain, rokote aiheuttaa jotakin tietyn sairauden yleistymistä, jotain haittavaikutuksena tulevaa sairautta, niin semmoisiakin saadaan paljon paremmin selville. Aikaisemmin meillä ei ole oikeastaan ollut muuta keinoa kuin verrata ennen ja jälkeen. Esimerkiksi rotavirusrokotteen kohdalla, jos me ajattelemme, että se tuottaa suolentuppeumaa tai pelkäämme, että se tuottaa, niin silloin meidän täytyy katsoa niitä suolentuppeumatilastoja ennen kuin koko rokote otettiin käyttöön ja verrata niitä siihen, kun rokotetta on laajasti käytetty. Mutta näin se on aina ongelma, koska silloin voi joku muu asia voi myös muuttua siinä matkalla ja sen takia se ei ole niin luotettavaa, kun että pystytään ajantasaisesti vertaamaan rokotettuja ja rokottamattomia. Ja tämä rokotusrekisteri, tällä hetkellä siinä on vielä ongelmia siksi, että kaikki kunnat ei pysty tuottamaan sinne vielä ihan viimeisen päälle olevaa tietoa. Kirjaamiskäytännöt on yksi, mikä vaikuttaa, ja sitten nämä tietojärjestelmien tietopoiminnan ongelmat on toinen. Mä näytän kohta esimerkin yhdestä sellaisesta. Ja kunnilta onkin nyt pyydetty yhteydenottoja, että kun me näytetään meidän rokotuskattavuustietoja verkossa kaikille avoimesti, mihin tekin voitte kaikki mennä katsomaan oman kuntanne esimerkiksi, niin jos siellä on jotakin hyvin epämääräistä, eikä pidä paikkansa, niin sitten on pyydetty, että niistä otetaan meille yhteyttä, niin voidaan korjata niitä.
Ja tavoitteena on luoda mahdollisimman kattava valtakunnallinen rokotusrekisteri, joka palvelee tätä kansallista rokotusohjelmaa, muun muassa just tämä rokotusten vaikutusten seuranta. Sitten se palvelee terveyskeskuksia itseensä ja sitten kansalaisiakin vielä lopulta. Avohilmossahan on tämä oma katselumahdollisuus tulossa. No sitten, nyt tästä rokotusrekisteristä vähän. Eli kun nuo rokotuskattavuustiedot, mitä mä äsken näytin, niin ne oli vuonna 12 syntyneistä lapsista kerätty. Nyt ihan hiljattain, mutta kun siinä on sitä viivettä. Eli oikeasti, jos me haluttaisiin nyt verrata tätä, että miten meidän rokotusrekisteri tuottaa näitä, niin meidän täytyisi katsoa näitä vuonna 12 syntyneitä lapsia. Tämä vihreä, tuonpuolemainen kartta on semmoinen, ketkä kaikki toimittaa edes jotakin rokotusrekisteriin. Ja tästä huomaa, että täällä iso alue on vielä, joka ei toimita. Mutta tällä vuoden 12 syntyneistä lapsista oikeasti me voidaan sitä rokotuskattavuutta arvioida vasta näistä tämän kartan vihreinä olevista, koska vuonna 12 kohtalaisen luotettavaa tietoa tuli vain näistä. Jos halutaan vuoden 13 tietoja katsoa, niin sitten onkin jo paljon parempi kartta. Eli nyt tällä hetkellä, mistä me saadaan rokotustietoja, niin se on nämä vihreät alueet, tai mitä me voidaan käyttää. Ja tämä alkaa olla jo noin 80% kansalaisista. Mä aluksi näytin, että rokotuskattavuus on ne rokotetut ja sitten on se väestö. No se väestökään ei ole ihan yksinkertaista. Tietenkin Suomen väestö pysyy aika lailla. Me tiedetään Suomen väestö hyvin tarkkaan. Mutta jos halutaan antaa kuntakohtaisia, jos halutaan löytää, missä rokotusohjelma ei toimi tai toimii, ja halutaan antaa kuntakohtaisia tai terveyskeskuskohtaisia kattavuuslukuja, niin silloin niiden ihmisten, joita me lasketaan sinne väestöön, niin niiden täytyisi oikeasti olla siellä silloin rokotushetkellä. Muuten se rokotuskattavuustieto on heti vähän vinoutunutta. Ja sen takia tässä tällä hetkellä, tässä vuoden 12 kohortissa, niin otetaan lapsia, joilla oikeasti on terveyskeskuskäyntejä sen terveyskeskuksen alueella siinä pikkulapsi-iässä, eli ensimmäisen vuoden aikana. Ja koska tässä on tämmöisiä kriteereitä, niin se hiukan vielä vähentää sit sitä, kuinka suurta osuutta tämä tällä hetkellä palvelee. Mutta rajauksen tarkoituksena on varmistaa, että lapsen seurantatieto on siellä terveyskeskuksessa kokonaisuudessa, mihin me lasketaan, että onko se lapsi sitten rokotettu tai ei rokotettu. Ja tällaisia tietoja sieltä verkosta nyt näkyy. Eli tässä on nyt kunta X. Ja tätä voidaan nyt verrata sitten muuhun Suomeen. Tässä on ensinnäkin, kuinka monta sellaista lasta siellä on. Siellä on 42 lasta, jotka täyttää tämän määritelmän. Ja sitten kuinka moni niistä on saanut rokotteen, 42, tuossa on itse asiassa se, kuinka monta lasta siellä on. Eli tämän ikäisten lasten määrä kunnasta, tai oikeastaan se on se, jotka täyttää tämän määritelmän, että ne on käyneet siellä terveyskeskuksessa oikeasti. Ja sitten niistä 42, eli kaikki on saaneet nämä yhdistelmärokotteet, eli silloin rokotuskattavuus on 100. Ja tässä aineistossa valtion koko Suomen tilasto on tämä, mikä nyt on hiukan alempi kuin siinä mitä me tällä hetkellä siitä otannasta ollaan saatu. Eli tämä kuitenkin kertoo, että tämä meidän vertailuväestö on aika hyvä, koska se on kohtalaisesti samaa luokkaa kuin se otanta. Ja sitten tässä on rotavirukset ja kaksi pneumokokkirokotetta. Nämä kolmannet annokset puuttuu siksi, että nämä on tosiaan vain yksivuotiaita lapsia, niin silloin tuo kolmas ei ole käytännössä ehtinyt tulla, että sitä ei kannata seurata vielä. Ja täällä jo nähdään sitten, että tämä kunta X, niin täällä itse asiassa rokotuskattavuus esimerkiksi rotan kohdalla, niin se on ehkä hiukan alhaisempi kuin muualla Suomessa, mutta silti vielä erittäin hyvä. Silloin kun on pienistä väestöistä kyse, niin muutama lapsi pudottaa tietysti paljon jo sitä rokotuskattavuutta. Eli esimerkiksi tuossa, että 39-43 lasta, jos on rokotetta, niin silloin rokotuskattavuus on vajaa 93. No sitten, mitä muuta sieltä rokotusrekisteristä voidaan katsoa rokotuskattavuuteen liittyen? Tässä on HPV:stä, eli papillomavirusrokotteesta, tällaiset kuvat. Eli sieltä voidaan katsoa ajassa, kuinka niitä rokoteannoksia on annettu. Ja tällä löydetään tavallaan ongelmia siinä sen kunnan tietojen tulemisessa meille. Eli tässä on selvästi aloitettu HPV-rokotus, on annettu kuukauden päästä toista HPV-rokotetta. Sitten täällä on selvästi kesä, joka kuuluukin olla aika tyhjä, kun koulut on tyhjillään. Mutta sitten täällä on aika matalaa. Ja tällaisessa nyt voi jo kysyä, että onkohan, miten esimerkiksi tällaisessa kunnassa olisi sitten, tuleeko niitä rokotteita meille todella tuohon rekisteriin.
Ja sitten tässä on kattavuus ikäkohorteittain, eli nämä on niitä, mitä me ollaan tavoiteltu. Nämä on sellaisia vähän vanhempia tyttöjä, jotka on joko jäänyt luokalleen tai muuten ovat sitten olleet aloittaneet koulun esimerkiksi vuotta myöhemmin ja sen takia ovat olleet 9. luokalla. Et näissä ei kuuluisikaan olla korkeampia kattavuuksia. Täällä on taas ne nuoret tytöt, jotka vasta on tulos rokotusikää. No sitten sieltä rokotusrekisteristä oikeasti voidaan vielä katsoa sellaisiakin asioita, jos sitä ruvetaan yhdistämään näitä tietoja, esimerkiksi kieli, että tässä on katsottu, että kuka ottaa HPV-rokotuksen ja kuka ei, niin se, joka ottaa, joka ei ota niin todennäköisesti, on ruotsinkielinen tai vieraskielinen, mutta se, joka ottaa muita todennäköisemmin, on sellainen, joka on myös ottanut tuon samassa iässä tai suhtkot samassa iässä annettavan tehosteen. Eli tämä, voisi ajatella, että sellainen, joka muutenkin vastustaa rokotuksia, niin ei sitten ota tätäkään. Mutta sitten jos katsoo, tuo ruotsin kieli sinänsä ei ollut ihan se oikea vastaus, vaan tässä on, nämä on kaikki ruotsinkielisiä tyttöjä, ja nämä vihreät on ruotsinkielisiä tyttöjä kunnissa, jotka on pääkaupunkiseudulla, ja nämä punaiset on ruotsinkielisiä tyttöjä kunnissa, jotka on täällä. Niin tässä näkee, että oikeasti se ei ole pelkästään se ruotsinkielisyys, vaan se on se, että asuu tällä alueella, joka vähentää sitä rokotuskattavuutta selvästi. No sitten tämä rotavirusrokote. Rokotukset aloittiin tosiaan syyskuussa 2009 lapsille, jotka oli syntyneet heinäkuun alusta lähti. Eli se ensimmäinen lapsi, joka oli syntynyt heinäkuun ensimmäinen päivä mahdollisimman aikaisin, niin oli rokotusiässä sitten 1.9. eli 2 kuukauden ikäinen. Rokote oli kuitenkin saanut myyntiluvan jo 2006 ja Euroopassa, ja sitä käytettiin Suomessa jonkin verran jo tätä ennen. Osaksi siksi, että jo ennen kuin se rokote tuli myyntiin, niin oli tehty näitä kliinisiä rokotetutkimuksia, ja molemmilla rokotteilla osa näistä tutkimuslapsista oli Suomesta. Ja sitten hiukan ehkä liittyen tähän oli, että joistain isommista sairaaloista jaettiin, silloin kun lapsi syntyi, niin jaettiin tämmöistä pientä esitettä mukaan, että on muuten olemassa tämmöinen rotavirusrokotekin ja voi sitten ostaa se omalla kustannuksella. Ja kaikki tämä oli hyvin harvinaista Suomessa, että rokote, joka ei kuulu rokotusohjelmaan, jota ei saa ilmaiseksi, niin noin joka kolmas lapsi sai sen omalla kustannuksella. Yleensä jos me suositellaan oikein kovasti jotain rokotetta, niin se on jotain 2%, jotka sitten ostaa sen. Eli kun ajatellaan, että se kuuluu rokotusohjelmaan, niin se ei ole oikeasti tarpeen. Mutta tässä tosiaan rokotetta käytettiin jo jonkin verran ennen. No, tämä oli ensimmäinen tapa katsoa rokotuskattavuutta. Tässä oli vain, kuinka paljon näitä rokoteannoksia kalenterikuukausittain tuli tähän meidän ensimmäiseen rokotusrekisteriversioon. Ja tässä näkee, että tässä on kuinka paljon niitä tuli ennen. Ja sitten kun rokotusohjelma alkoi syyskuussa, niin sitten niitä alkoi mennä tämän verran. Ja niitä on mennyt suurin piirtein sitä luokkaa. Tässä on nyt 2 vuotta. Eli tämä oli vaan semmoinen yksinkertainen tapa, vaan katsoa, että okei, se rokotusohjelma alkoi tuossa ja sitten rokotteita on lähtenyt menevään. Ja rokoteannoksia on annettuna, siis annettuja rokoteannoksia. No sitten toinen tapa verrata sitä on, että katsoo, että annetaanko niitä rokoteannoksia jossain väestössä yhtä paljon kuin nykyistä vitosrokotetta. Ja tässä on sitten semmoinen kuva, eli täällä on taas 2009 syyskuu ja rotarokotukset alkaa ja sitten rokotuksia aletaan antaa. Ja tuo musta tuolla on toi vitosrokote. Ja sitten punainen on taas, kun aloitetaan pneumokokkirokote, niin sitten se alkaa mennä täällä. Tässä nyt jo tässäkin hiukan näkee, että nämä 2 on alhaisempaa kuin tuo viitosrokote, mutta ei sitä nyt tästä kauhean selvästi näe. Ja tämäkin kuvaa vasta niitä ensimmäisiä vuosia. Ja sitten tosiaan tämä kuva, mikä mä näytin ennemminkin. On sitten jo kehittyneempää. Tämä on nyt siitä viimeisestä otannasta. Ja siinä tuo rotarokotuskattavuus laskee sieltä noin 93% siihen hiukan, tai 94% siihen 91% vähän päälle. No sitten, jos oikeasti halutaan selvittää, että missä niitä rokoteannoksia, niitä kolmansia rokoteannoksia jää, niin voi taas mennä näihin
kuntakohtaisiin tai terveyskeskuskohtaisiin tietoihin. Ja tässä on, nyt on taas yksi, jonka terveyskeskus, jossa on 144 tämän ikäistä lasta. Ja esimerkiksi tämän mä otin sieltä siksi, että tässä selvästi tuo kolmas rota-annos tässä terveyskeskuksessa annetaan selvästi vähemmän kuin muualla. Kakkosannos, ykkösannosta annetaan itse asiassa aika paljon yli. Et tässä tietysti voi olla semmoistakin, että tässä nyt nämä osa annoksista jollain tavalla sekoa, koska tätä ykkösannosta annetaan paljon yli valtion tai tämän Suomen keskiarvon, joka on sitten täällä. Mutta tällaisia täällä vielä on. No sitten mitä muuta voidaan katsoa, rotarokotteessahan yksi ongelma on se, että se on aika tarkka se ikä. Eli jos siinä sairastellaan kovasti ja se lapsi ehtii vähän vanhemmaksi tai on kaikkea muuta, just käydään jossain ulkomailla tai muuta, niin sitä kolmatta annosta ei sitten enää voi antaa myöhemmin. Ja sen takia myös kiinnostaa hiukan tämä, että annetaanko sitä ihan sinne äärirajoille. Tässä on nyt mukana vain joku taas yksi terveyskeskus, jossa on nämä vihreät pylväät. Ja tässä esimerkiksi näkyy, että tässä terveyskeskuksessa annetaan hyvin ajallaan tämä ensimmäinen, eikä täällä ennen kahta kuukautta juurikaan anneta, kun taas valtion keskiarvo menee tässä ja siinä tavallaan niin kuin toi osa annetaan aina jo hiukan aikaisemmin. Tuo sininen on niin kuin tämän vertailuväestön keskiarvo. Ja sitten myös, että tässä kyseisessä terveyskeskuksessa niin annetaan tämä viimeinen annos myös hyvin tässä silloin, kun se aika on, eli tämmöinen. Tämä on toinen terveyskeskus. Et näitä voisi nyt katsoa sieltä sitten kukin, mistä kunnista nyt on kiinnostunut. Sitten meillä on myös tämmöinen työkalu, mikä vielä ei ole ihan avoimessa käytössä, mutta tulee olemaan myös. Ja tässä on nyt rotavirus ensimmäinen annos. Ja periaatteessa tässä on Suomen kartta tosiaan, ja mihin vaan täällä koskee, niin se näyttää myös sen täällä asteikolla, missä rokotuskattavuus kulkee ja tuossa kulkee kunnat ja täällä on sitten näin värien selitykset. No tästä näkee, että tuo punainen on kaikista huonoin, se on alle 70% ja keltainen on sitten seuraava. Eli aika lailla siellä on jonkin verran täällä taas täällä ruotsinkielisellä Pohjanmaallakin, mutta myös muualla on näitä keltaisia kuntia. Mutta sitten jos mennään tämän kolmanteen annokseen, joka tässä on se, mitä on annettu vähemmän, niin siellä alkaa tulla sitten jo kuntia. Ensinnäkin tähän tulee paljon enemmän kuntia. Tämä keltainen väri tarkoittaa siis 70% 90%. Me tullaan muuttamaan tähän joku vähän järkevämpi, mutta sitä ei ollut vielä toteutettu. Eli kaiken kaikkiaan alle 90% on aika monessa kunnassa. No sitten tässä on taas esimerkiksi semmoista ongelmasta, että tässä on esimerkiksi, miten rotavirusannoksia kalenterikuukausittain on annettu, ja tässähän on useita tietojärjestelmiä, joita terveyskeskuksessa käytetään, ja sitten se tieto tulee meille sieltä. Ja tässä on nyt selvästi rokotusohjelma alkanut, ja sitten sitä rota-annoksia sieltä tulee, mutta sitten rota-annoksia alkaa tulla vähemmän, rotarokoteannoksia alkaa tulla vähemmän vuonna 2012, ja nämä on juuri näitä ongelmia, että yhtäkkiä tehdään joku päivitys sinne terveyskeskuksen tietojärjestelmään, ja sen jälkeen se yhteys häviää. Ja tämähän näkyisi nyt tämän kuntaparan kattavuuksessa, tämä alkaisi näkyä tietenkin, että se laskee se kattavuus. No, tällä kattavuudella, kun rotavirusrokotuksia on nyt suoritettu, niin mitä tällä on saatu aikaa? No, tässä on ensinnäkin ihan jo alusta lähtien, että vuodeosastolle joutuvat on niitä vakavia rotatapauksia, ja niitä vähentämään tämä rokote on erinomainen. Rotarokote ei täysin pysty ehkäisemään lievempiä rotavirustauteja, mutta ne pahimmat taudit, se on niihin erinomainen. Ja tässä on nyt nämä rokotetut ikäkohortit, niin ne on aivan romahtanut, ja muissakin näyttää tämmöistä laskua heti tässä ensimmäisenä vuonna. Nämä oli kaikki, jotka on saaneet rotadiagnoosin, ja sitten tässä on vielä paljon enemmän niitä, jotka ei ole edes saaneet rotadiagnoosia. No sitten tartuntatautirekisteri, näkyykö se siellä? Tässä on nyt ihan viime vuosien tartuntatautirekisteriin ilmoitetut rotaviruslöydökset. Ja tuossa ylhäällä on, että niitä oli noin 1000 vuonna 2009, ja sitten nyt se on
laskenut. Mutta enitenhän sitä laskua on tapahtunut vasta täällä hyvin pienissä lapsissa. Rotavirustauti on hiukan ongelmallinen, jos ajattelee tätä R-lukua, mistä Meerit puhui ja mistä kysyit, että lasketaanko siihen koko väestö, mikä oli ihan hyvä kysymys. Tuhkarokossahan on niin, että ne vanhemmat ikäluokat on suojassa sen taudin takia. Heillä on luonnonsuoja. Ja sitten nämä nuoremmat on rokotussuojassa. Silloin meidän on helppo puhua vaan aina niistä nuoremmista ja niistä uusista lapsista. Ja kunhan me saadaan se koko ajan pysymään se rokotuskattavuus niissä nuoremmissa lapsissa hyvänä, niin niitä epidemioita ei tule. Rotavirushan on tauti, jota tulee aikuisillekin. Mutta vain yleensä se ensimmäinen tauti on se pahin tauti, joka johtaa sairaalahoitoon. Ja näin ollen tämän rotaviruksen kanssa, koska se on tavallaan, siinä ei tule semmoista vaihetta, että olisi täysin suojassa siltä, niin tämä R-luku ei ole niin helposti käsitettävissä. Ja tavallaan hyvinkin pienellä R-luvulla se pystyy kulkemaan, kun siitä ei kukaan tavallaan jää pois siitä ketjusta. Jos saa ihan saman rotavirustyypin nyt useita, tai on juuri sairastanut sen, niin on immuniteettia. Mutta mitään elinikäistä immuniteettia niistä ei tule. Ja sitten lisäksi nämä jonkin verran tulee koko ajan uusia rotavirustyyppejä, joka vaikuttaa siihen. Mutta tässä tilastossa nyt näkyy, että okei, rotavirusta on jonkin verran semmoista rotavirusta, josta tulee näyte otettua, koska eihän tänne tartuntatautirekisteriin pääse, ellei ole näytettä, niin sitäkin on täällä aikuisissakin jonkin verran. Ja sitten tässä on vanhemmissa ihmisissä ilmeisesti ollut joku epidemia jossakin. Rotavirushan oli tyypillinen tämmöinen laitosepidemioiden aiheuttaja aikaisemmin. Pikkulasten osastoilla esimerkiksi oli sillä lailla pelätty. No sitten alle 1-vuotiaiden rotavirustapaukset vuodelta 2014. Ja nyt tässä on tämmöinen kartta. Ja nyt ajattelisin, että okei, että nyt katsotaan, että missä ne rokotuskattavuudet nyt sitten oli huonompia ja missä tätä tautia nyt onnistui. Eli tämä on nyt tukevasti sellaisia lapsia, jotka on olleet rokotusohjelmassa ja heidän hiukan isompikin sisaruksensa on jo voinut olla rokotusohjelmassa mukana. Eli perheitä, joissa rotavirusta lapsissa ei pitäisi enää niinkään olla. Tässä on ehkä täällä Pohjanmaalla hiukan, tästä nyt ei osaa vielä paljon sanoa, mutta tämä Tampereelle tuleva ryvästymä, siis tämä on diagnosoitu, eli tosiaan näistä on näyte otettu, niin se ehkä kuvaa enemmän sitä ja tuolla, että Tampereella ja Oulussa seurataan näitä rotaviruskantoja, eli he ottaa hyvin herkästi näitä rotavirusnäytteitä. Eli täällä muuallakin varmasti jonkin verran tosiaan tuota tautia on, niistä ei ole otettu niin hyvin näytteitä. Tämä nyt ei meille vielä paljon mitään kerro. No sitten kattavuus, vaikka rotavirusrokotteen se kolmannen annoksen kattavuus on selvästi matalampi kuin vaikka pentavalentin rokotteen, yhdistelmärokotteen kolmas annos, niin kansainvälisesti se on vielä silti hyvin korkea. Tässä on esimerkiksi kaksi juttua, mitkä mä nyt vaan tuosta löysin, niin molemmissa rokotuskattavuudet on paljon matalampia kuin meillä. Mutta miksi se kolmas annos sitten puuttuu? Teillä voi olla siitä parempaa käsitystä tällä hetkellä kuin mulla. Mutta yksi, mitä aika ajoin sanotaan, on se, että voi kun niistä rotavirusannoksista tuli ripuli. Niistä aikaisemmista, niin me ei nyt meidän lapselle nyt sitä kolmatta haettu. Ja tässä on tämmöinen kuva, missä on, tässä on kolme annosta. Annos 1, annos 2 ja annos 3. Ja sitten tässä on kaksi rokotetta ja meillähän käytetään tätä pentavalenttia rokotetta, mikä tässä on merkattu harmaalla kolmiolla. Ja on totta, että tämä toinen rokote täällä ensimmäisen ja toisen annoksen jälkeen, kun siihen ei kuulu kuin kaksi annosta, niin se aiheuttaa kyllä ehkä enemmän sitä, että se lapsi erittää rotavirusta, että siellä oikeasti olisi joku rotavirus, lievä rotavirusinfektio meneillään. Ja tämä meillä käyttämä rokote aiheuttaa sitä vähemmän, mutta kyllä tässäkin jonkin verran siellä tietysti rotavirus, se rokotevirus lisääntyy ja aiheuttaa, voisi ajatella, että se aiheuttaisi siellä sitten ripulia. Mutta kun oikeasti on tutkittu, että onko niillä rotavirusrokotetuilla lapsilla enemmän ripulia kuin muilla lapsilla, niin sellaista näyttöä ei oikeastaan vielä ole. Eli me täällä Suomessakin kyllä yhä enemmän yritämme sitä metsästää, mutta mä näytän kohta, mitä me tähän mennessä on saatu. Mutta tässä on, miten on käynyt silloin, kun rokotetta on tutkittu, että se pääsisi rokotusohjelmaan. Yhteensä on tehty iso tutkimus, mutta siitä noin 5 000
Runsalta 5000 rokotetulta ja yhtä monelta rokottamattomalta laskettiin kaikki päivittäiset ulostuskerrat 7 vuorokautta kunkin rokotusannoksen jälkeen. Ja lisäksi vanhemmat kirjasi kaikki oireet noin kauan. Ja näissä ryhmissä, rokotetuissa ja rokottamattomissa, on käytännössä yhtä paljon ripulia, ja myös molemmissa on jonkin verran veriripuliakin. Eli tässä tutkimuksessa ei mitenkään tullut esiin se, että tämä aiheuttaisi ripulia. Mutta meille silloin tällöin aina tulee näitä pitkittyneitä ripuleja, niistä valitetaan. Ja me tullaan katsomaan sitä vielä paremmin, nyt kun nuo rokotustiedot on vähän paremmat. Mutta tässä, mitä me katsottiin sitä aluksi, eli tässä on, miten rotavirusta on poliklinikassa tai sairaalassa hoidettu. Mutta tässä on oikeastaan kaikki suolistoinfektiot. Eli nyt jos rotavirusrokote aiheuttaisi myös jonkin verran ripulia, niin se varmaan päätyisi ehkä tänne poliklinikkahoitoiseen. Eli se on tässä tämä vihreä viiva. Niin tässä toistaiseksi kyllä se lähtee myös ihan samalla lailla alas tässä aluksi, mutta meillä ei ole tästä nyt vielä uudempaa tietoa, mutta me pyrimme nyt ihan lähikuukausina selvittämään lisää myös tätä, että olisiko siellä jonkin verran pitkittyneitä ripuleita. No sitten yksi vielä, että riittääkö tämä rokotuskattavuus? Pitäisikö meidän nyt kuitenkin yrittää tiristää? Tässä on tartuntatirekisterin valossa esimerkiksi. Nämä on kaikki nämä ikäryhmät, 1-vuotiaat, 2, 3, 4 ja sitten tämä on yli 5-vuotiaat. Eli pikkulasten rotavirustaudit häviää kyllä tai vähenivät tämän rokotuksen ansiosta paljon. Mutta sitten isompien ihmisten diagnosoidut rotavirusinfektiot lähtee nousemaan. Ja aina kun joku tauti poistetaan pikkulapsista, niin silloin suhteessahan enemmän alkaa olla aikuisia siellä sairastuneissa. Eli suhteessa aikuisten määrät ei oikeasti lisännyt, mutta kun ne pikkulapset poistetaan, niin näyttää, että ne jäljelle jäävät tapaukset aikuisissa. Mutta tässä nyt oikeasti tämä aikuisten diagnosoitujen alkaa nousta. Eli se tarkoittaa, että siellä oikeasti on hiukan enemmän, hiukan vanhemmissa tätä. Ja tämä on myös tyypillistä, kun laumaimmuniteetti alkaa tulla, niin nämä ihmiset, jotka täällä sairastuu, nämä yli 5-vuotiaat, niin se on todennäköisesti heidän ensimmäinen rotavirusripulinsa, ja sen takia he joutuu turvautumaan lääkäriin, ja tämä näyte tulee otettua. Mutta ennen rokotusohjelmaa niitä oli vähemmän. Eli se kyllä kuvaa, että laumaimmuniteettia myös alkaa tulla. Muuten me ei pystytty oikein tätä laumaimmuniteettia kauhean hyvin katsomaan, koska tätä rokotetta käytettiin jo ennen rokotusohjelmaa sen verran, että me ei voitu verrata, että väheneekö se niissä vähän vanhemmissa sisaruksissa. No, miten oikeasti tässä, jos ei olisi saanut näitä jonoon näitä lapsia, niin miten oikeasti tässä kylässä sitä rokotuskattavuutta olisi tutkittu? No, sitä olisi tutkittu sillä tavalla, että tuolla jossain kylän keskivaiheella olisi pyöritetty pulloa ja sitten katsottu tuohon suuntaan ja menty ja tutkittu siitä talosta. Ja taas olisi pyöritetty pulloa ja pullo näyttää tuohon suuntaan ja tutkittu näin. Tällä tavalla olisi voitu tässä tehdä otanta, koska tässä kylässä todennäköisesti ei ole väestörekisterikirjanpitoa. Sitten vaan tuommoinen loppujuttu. Kiitos. Joka selventää meille, mistä rokotuskattavuusluvut nousee ja mihin niitä voidaan käyttää. Kysymyksiä. Meillä on vielä 4 minuuttia tässä aikaa. Saa kysyä tosiaan esimerkiksi HPV:stä. Jos. Tai vesirokosta. Vesirokostakin. Kysymys kuuluu, että onko verrattu, että onko niissä maissa parempi rokotuskattavuus, missä on vain 2 annosta rotavirusrokotetta? No, tämä, mitä tässä niin kun ajat takaa, niin me on ajateltu vähän samaa. Että auttaisikohan se, jos meillä olisi vain 2 annosta? Mitään kattavuusvertailua me oikeastaan ei ole voitu tehdä, tai mä sanoisin, että yleisesti kaikkialla muualla kattavuudet on matalampia, vaikka oltaisiin 2 annoksen ohjelmalla liikenteessä. Eli sinänsä, mutta että ydinkysymys, että auttaisiko se meitä, jos meillä olisi 2 annoksen ohjelma, niin me on mietitty vähän tätä samaa nyt. Aikaisemmin me on pidetty näitä rokotteita yhtä tai tavallaan yhtä hyvinä. Miten suoja on käytännössä? Ne on hiukan erilaiset rokotteet. Tämä 3. annoksen rokote esimerkiksi joka kerta, kun annat uuden rokotteen, niin se hiukan parantaa sitä aikaisempaa suojaa. Se niin kuin tehostaa. Kun taas sitten siellä toisella rokotevalmisteella,
kun on kaksi annosta, niin oikeasti se toinen ei tehosta, mutta se etsii semmoisia lapsia, jotka ei ole saaneet suojaa siitä ensimmäisestä. Näin ajatellaan, että se ei pysty oikeastaan tehostamaan sitä toista kovin paljon. Että olisiko se itse asiassa parempi tilanne, jos me käytettäisiin tätä toista rokotetta. Mutta kuten sanottu, me on pidetty näitä yhtä hyvinä, koska niiden tehotutkimuksissa on ollut sama. Mutta nyt kun me on nähty nämä tulokset, niin mekin ollaan vähän mietitty, että olisiko meidän pitänytkin itse asiassa suosia hiukan tätä toista rokotetta. Ja sehän tarkoittaisi, että meidän pitäisi antaa jotakin piste, kun me tehdään julkinen hankinta. Me täytyy etukäteen sanoa, että me pidetään tätä toista rokotetta hiukan parempana, eli se saa olla pikkusen kalliimpi. Ja sitä tavallaan niin kuin pisteytetään sitä, mitä me halutaan. Et me oikeasti haluttaisiin vähän parempi tämä, eli meille kelpaa se, vaikka se olisi vähän kalliimpi. Mutta me ei tehty tätä, mutta ehkä meidän tulisi... Me ollaan, Hannakin on puhunut tästä, että ehkä meidän pitäisi jatkossa ajatellakin, että me annettaisiin sen toisen olla hiukan kalliimpi. Mutta että mitenköhän mä en itse nyt yhtään muista, koska se seuraava? Siis se hankintahan on käynnissä ja mä en nyt uskalla sanoa, kun mä en ole varma, että onko se lopputulema julkinen vielä. Mutta varmaan kuulette siitä heti, kun se on julkinen, että mikä on sinne valittu. Samanlainen kysymyshän meillä on ollut näistä HPV-rokotteista, että kun on kahden annoksen ohjelmaa ja kolmen annoksen ohjelmaa, ja minkä vuoksi me edelleen viedään eteenpäin kolmen annoksen ohjelmaa. Haluaisitko Tuija sitä kommentoida, että olisiko tässäkin mahdollisuus, kun katsoitte noita kattavuuslukemia, niin eihän ne ole niin hyviä kuin näillä pikkulasten rokotusohjelmilla. Me ollaan keskimäärin jossain 70%, että auttaisiko sitäkin sitten, että olisi vain kaksi annosta. Niin, mä voisin ehkä kommentoida, että se saattaa olla, ja saattaisi hyvinkin olla, että se auttaisi hiukan. Mutta toistaiseksi me ei olla uskallettu mennä sinne, koska näitä tutkimuksiahan ei ole tehty, näitä rokotteen tehotutkimuksiahan ei ole tehty näillä nuorilla tytöillä, koska se olisi kestänyt ihan hirveän kauan, että heille olisi tullut syövän esiaste. No syövän esiasteihin ei niin kauan, mutta syöpään todella kauan. Ja sen takia ne on tehty niin kuin nuorilla naisilla enimmäkseen. Ja nyt sitten on vaan siirretty tätä tietoa katsomalla, että okei, tämä rokote tuottaa nuoremmissa tytöissä vielä enemmän vasta-aineita, eli se suoja on varmasti vähän vielä parempi. Mutta ei ole ihan varmaa, että kuinka hyvin tämä suoja nyt sitten pysyy. Ei ole haluttu vielä mennä siihen kahden annoksen ohjelmaan, vaikka osa maista on mennyt, mutta osa ei ole mennyt. Sen takia, että sitten jos me mentäisiin kahden annoksen ohjelmaan, niin sitten olisi hankala taas saada sitä kolmatta enää onnistumaan. Mutta kyllä me tästä lähiaikoinakin taas uutta tietoa on yritetty hakea ja lähiaikoinakin tästä vielä keskustellaan. Mutta kyllä se voi olla, sehän on itsestään selvää, että kun rokoteannoksia on näin paljon kuin nykyisessä ohjelmassa on, niin sieltä alkaa osa annoksista putoa ihan sairastelun ja muun takia, ja etenkin rotaa, kun sitä ei voi sitten korvata enää vanhempana lapsena. Mutta kyllä HPV:skin varmaan ehkä voisi auttaa vähän se kahden annoksen ohjelma. Esimerkki maasta, joka ei ole mennyt kolmen annoksen ohjelmasta kahteen, niin on esimerkiksi Yhdysvallat. Ja vaikka siellä kattavuudet ei ole olleet kuin noin 40% luokkaa, että tieteellistä yksimielisyyttä tästä 2-3 niin ei ole vielä. Että se on hyvä muistaa. Viimeinen kysymys, jos sellainen vielä mieltä polttaa. Onko etäältä, katson taas kännykkää, niin en ole saanut uusia tekstareita, että onko etäältä ne noin 100 ihmistä, jotka meitä sieltä seuraa, niin onko teillä kysymyksiä?